Hienosti myrsky. Hyvin menee. Brrr, paikka. Hei, Olivia. Mitä nyt? Pitääkö ottaa kilpailu? No millainen kilpailu? Sellainen hyppykilpailu. Otetaan vaan, mutta siinä pitää olla tuomari. Ilona sanoi, että se voi olla tuomari. Okei, mennään sitten. No niin, mennään eka toi. Toi on ihan helppo. Vai mitä myrsky? Te ette vielä ole mennyt kertaakaan esteitä. Ilona, voiko sä nyt olla se tuomari? Joo, menkää vaan jo. Hyvä, mä menen eka. Hitsit. Niin vähän osu, mutta ei haittaa. Niin onneksi tippunut. Hyvä Felix. Sitten mun vuoro. Hienosti, ei se osunut. No niin varmaan, koska Felix ei nyt jaksanut ihan hyppiä. No niin, nyt vähän korkeampaa. Okei, tää on ihan helppo. Ehkä, no niin. Ei hitsit. Tiputettiin se tuhma Felix. Ihan oikeesti, me paremmin. Ei hätää, mä voin nostaa sen. No niin, Olivia. Sitten sun vuoro. Jes, mennään. Hienosti. Me ei tiputettu sitä. Sä oot maailman paras. Hei, onneksi sä oot mun oma kohta. Jes, mä saan sut omaksi. Ja vielä joku päivä. Miten muka? No sitten muka. No nyt mennään vähän matalempia. No niin, nyt. Jes, me päästiin toi. Toi on ihan liiankin helppoa. No niin, Saara, nyt korennas se Olivialle ja myrskylle. Et hei, Olivia ja myrsky, te voisit huomenna mennä niihin kilpailuihin. Niin, ja siitä voittaa sen tonnin, niin sä voisit niin rahoilla ostaa myrskyn. Mistä noi puhuu? Mun pitää ostaa myrsky. Niin, mut kun nyt ehkä toi Olivia ostaa sen niin. Jes! Hyvä myrsky. Hyvin harjoiteltu. Huomenna kilpailut on jo joskus aamulla. Ne on täällä tallilla onneksi. Tässä samassa paikassa. Sillä täällä on hyvin tilaa. Jes. Ei tarvitse mennä minnekään pitkille. Ei tarvitse mennä minnekään kauas toisille talleille. Joo, mä nyt alan siivoa esteitä ja sä voisit harjata myrskyn, antaa sille ruoat ja laittaa loimen. Sillä alkaa tulee jo ilta. No niin, myrsky. Nyt mä vien sun varusteet. Teos ne tästä näin. Sitten kun mä vien ne talliin, niin mä harjan sut ja vien vielä tohon tarhaan. Hyvä myrsky, mä tuun jo. Huomenna sulla on erikoinen päivä. Hienosti. Hypästä vähän selkää. Hienosti. Noin harjattu. Tuus tarhaan. Hyvä myrsky. Hyvin meni tänään päivä. Okei, heippa. Mä lähden nyt tallilta myrskyyn. Hyvä. Täällä on ne kilpailut valmistettuna. Joo, niin. Mä laitoin jo ne kaikki valmiiksi. Saarakin osallistuu. Mä oon jo varustanut. Ja mä oon jo harjoitellut tätä rataa aika kauankin. Toihan epäs mä en saa harjoitella. Kyllä sä saat harjoitella, Olivia. Mut tuu nyt ottaa myrsky. Jes, mä saan mennä myrskylle. Hyvä, ja kilpailu alkaa. Ja ekana ykköskilpailija. Ja sitten seuraavaa.
Sitten kolmas kilpailija. Hei, nyt on kai Saaran vuoro. Jes, Saara, mä kannustan Saaraa. Kyllä kannustan Olivia, sillä se on ehkä parempi myrskyn kaa. Ehkä vaan vähän, mutta Saara on kivempi. Joo, mennään. Hienosti meni. Sitten mennään takas. Sitten vikakilpailija. Nyt on Olivia vuoro. Joohas, Olivia on muutenkin ihan tyhmä. Brrr, paikka. Brrr. Okei, ja voittaja on Olivia. Se pääsi nopeiten. Ja kaikki pääsi kyllä puhtaan kierroksen. Mutta parhaiten pääsi Olivia. Ja se saa kultaisen palkinnon. Jes, mä saan palkinnon. Tää on niin kivaa. No niin varmaan susta. Mut musta tää on ihan tyhmä kilpailu. No joo, mutta kivaa voittaa. No jaahas. Tässä Olivia. Kiitti Ilona. Tää on niin kivaa kun mä voitin. Joo. Jes, ja onneksi mä tein tästä videonkin, niin kaikki näkee, että mä voitin. Eikä Saara. Kyllä muuten Saara alkaa taas väittää, että se voitti. Niinpä. Ja heippa, nähdään seuraavassa videossa.